vierasottelut Tampereella takana. Ilves 2-2, mä olen 0-8. Anna Vlasov, miten niputtaisit ton ottelun? No kyllä se aika lailla meidän niin kuin hallinnassa oli, että ne sai muutama vastahyökkäyksen, mutta siinä sit olikin oikeastaan, että oltais voitu tehdä vielä enemmänkin maaleja, että olisi paikkoja. Sitten Ella Koivu EPK:sta tänään ensimmäistä kertaa punamustien mukaan, niin miltäs ykkösen pelit tuntui? No tuntui ihan kivalta. Oli aika, no tää peli oli aika samantasoinen mun mielestä kuin jotkut meidän omat pelit, mutta oli kivaa. Teit heti myös kaksi maalia, niin kerro vähän niistä osumista. No, tuli hyviä syöttöjä, mutta niihin helppo tehdä. Hapalle myös yksi maali tänään. Joo, siihen boksiin tarjoltiin. Siinä varmaan vitoselle karkki pisti pallo ja sitten pisti pallo pussiin. Ei sen kummempaa. Tosiaan. Viikon takaisin tasapelin jälkeen takaisin voittojen tielle. Tästä on hyvä jatkaa viimeiseen viiteen peliin. Joo, ehdottomasti. Että se edellinen peli oli aika niinku huono meiltä. Et nyt sit päästiin taas niinku vähän siinä, niinku lähemmäs sitä omaa tasoa. Että nyt huomattavasti paremmin pallo liikkuu ja näin. Että